Miestä alkaa haukottaa ja hän tyystin unohtaa. Panna käden suunsa eteen. Silloinpa sen miekkosen suuhun lensi. Varpunen teki poskeen pesään, asui koko kesän sen miehen hampaan kolossa, eikä herran olossa ollut kehumista. Mies hikoilee ja huokaa vaan, ei saa syödä ruokaakaan, ei edes juomaan kajota, muuten pesä saattaa hajota. Ja Varpunen voi hukkua, ei mies saa edes nukkua tai tatuuksia laukua. Sen pitää suutaan aukoa, kun poika silleen hyviä lintu kantaa jyviä. Se lentää puusta puuhun ja sitten palaa suuhun. On 5 vuotta siitä nyt, pois varpusparvi liitänyt sen miehen hampaankolosta ja tilanteesta nolosta. Näin vihdoin selvittiin. Mutta yhä päätään puistellen, mies tuota aikaa muistellen. Niinpä niin, se oli sinä kesänä, kun toimin linnun.